ei poissaolo. Eikö se ole hienoa? Tää hetki menee mulla luihin ja ytimiin. Villu ja viima menee luihin ja ytimiin. Sä et oo taaskaan läsnä. Ihan ulalla koko ukko. Maailmassa on ihan liikaa sun kaltaisia. Maailmassa on ihan liikaa sun kaltaisia. Kato tätäkin. Siihen se lilli jää taas, kun maitotonkka maantien varteen. Jäikö halitkin antamatta? Voi voi. Ei siinä kuule ole aamulla aikaa joka asia, kun on jo valmiiksi myöhässä. Minua ei vienyt kukaan tarhaan. Yksin kuljin. Ei ihme, että susta on tullut niin tunteeton. Entäs tää? Toinen on ihan rikki, mutta pomo vaan räplää konettaan. Pomoilla sitä vasta huolia onkin. Paska valuu alaspäin. Se on luonnonlaki. Mutta onko sen pakko valua? No mitäs tää kaveri? Mahtaako isä edes tietää, missä poika on? Kyllä tonnikäinen jo tietää, mitä tekee. Hauskaahan niillä on. Ja sitten vielä tää. Toinen haluaisi kertoa heidän yhteisen elämänsä tärkeimmästä tapahtumasta, mutta jätkä vaan somettaa. Se on katso nykyaikaa. Omaa laatuaikaa. Just. Sä et varmaan edes itse huomaa, milloin sulle tapahtuu jotain hienoa. Mitä hienoa tässä nyt on? Kuulet sä? Tunnet sä? Muistat sä? Keskity. Toimi. Miks et sä sano mitään? On niin paljon hetkiä, joissa läsnäoloa ei korvaa mikään. Joka päivä ja kaikkialla. Isoja ja pieniä. Hetkiä, joissa täysi läsnäolo on tärkeää. Hetkiä, joita ei saa takaisin.